ylämäkeä eikä alamäkeä, se menee niin peltoa pitkin 2 kilometriä. Otetaan niin monta kertaa, kun se porukka on tyytyväinen. Elikkä pojat nyt valjastaa 2 valjakkoa meille, eli tarkoittaa sitä, että meillä on 2 valjakkoa, kummassakin on 6 koiraa ja 6 koirahan se tarkoittaa aika paljon hevosvoimia, eli vauhti piisaa ainakin tuo eka kierros. Eli teidän edessä on 6 koiraa, ne juoksee parittain ja seistä niin ajaa, se pitää olla aikuinen. Se istuu sitten joko aikuinen tai aikuinen ja lapsi tai lapset niin ilman aikuinen. Se ei ihan mitään sovitaan siitä. Nämä reet on sidottu kiinni, on kolkkaa. Ja sitä te ette tarvii niin koskea. Eli opas avaa sen köyden ja heti välittömästi